Joo, siis eka jakso oli tasasta vääntämistä ja taisi olla pari paikkaa tehdä maali ja ihan hyvä paine saatiin, mutta maalit puuttu ja me tultiin tokaan jaksoa sitten ja päätettiin, että tehdään se yksi maali ja ei päästä ja voitetaan peliä. Tehtiin ja päästiin maali, mutta onneksi tehtiin se toinen saman tien heti pekään, niin voitto puuttuu.